Tontut touhuu ympäreen, kohta minä matkaa teen. Olenhan oiva ukki, odotettu joulupukki. Tontut touhuu ympäreen, kohta minä matkaa teen. Olenhan oiva ukki, odotettu joulupukki. Mitä hän tekisi tässä? Miettii Lauri poikapukin. Kesken kiireen samalla vahtii lahjalastia korvatunturin. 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 Tontut touhuu ympäreen, kohta minä matkaa teen. Olenhan oiva ukki, odotettu joulupukki. Tiivis projekti huipentuu, aattona lahjat täytyy saada. Juhlapäivä näinkin kuluu, vaikka lentohon tahtois maasta. Eihän mikään noviisi lainkaan, kokenut lahjamestari itsekin. Onhan hän poika joulun ukin, lapsi itsensä joulupukin. Ei enää teini, vaan jo 112 iältään. Kuten paapponsa myös jo valkoparta, harva hapsi, harmaa hapsi. Uuttera kuten isänsä, uuttera kuten isänsä.